Nykyään sun täytyy, tiedätkö, kun sulla on yläkerrassa pahat tilanteet, niin sun täytyy, tiedätkö, tehdä eräs asia. Kato, kun silloin kun sä syöt suklaata, niin sun täytyy muistaa, että hitsi ei kannata lyödä tolla tavalla. Sattuu ranteeseen, sattuu ranteeseen, sattuu ranteeseen, joo. Sattuu ranteeseen, jos et lyö kovempaa. Sattuu ranteeseen, jos et lyö kovempaa. Joo, halutaan lopun merkiksi. Niin, olin tässä juuri puuhumoo. Eli jos venas, kun pohditaan. Niin, nykyään on paha toi, kun sä syöt suklaata. Sattuu ranteeseen, lyö kovempaa. Sattuu ranteeseen, ellet sä lyö kovempaa. Niin, siis suklaasta piti sanoa, että jos sä oot niinku vaikka myllyttänyt suklaata, ja sitten alkaa tulla semmonen tilanne sun elämässäs, että ne muussaantuu yhteen, kun sä on sulannut se suklaa. Niin käytä sitä pakkasessa aina sitten, ihan pari minuuttiikin riittää ennen aamukahvituokiota, niin saat sitten ihan hyviä herkkuja. Nykyään meidän pitää yhtä, ja mä pystyn niinku vanhan ihmisen kokemuksellani kertomaan teille, mitä homma toimii. Ja vanha ihminenhän tykkää sanoa, että vanha ihminen tykkää levittää välittämistä, ja mä tykkään levittää mun globaalia välittämistä teidän kimppuunne. Niin, osta suklaatia, varsinkin niistä Prismasta saatavia appelsiinisuklaita, ja sit osta suklaa sydämiin. Sit purase aina vähän kerrallaan kahvinkaan. Ja sit kun on muussaantunut yhteen ne suklaat siellä pussissa, niin käytä niitä hetken aikaa pakastimessa, niin saat ne ikään kuin alkuperäiseen konsistenssiinsa. Kiitos, että kattelit, ja ei muuta kuin näihin nyrkkimäisiin tunnelmiin täältä. Palataan taas asiaan, ja se on. Morjestaan!